Que teu servo, tu e minha mãe, peça de que tu andas com o pai da sana, etna, se eu estou se amei, olha, me rengue, se está a estes. E são repenitza, vamosia, etna, vihollinen on päättänyt kerta kaikkiaan hyökätä Kristuksen seurakuntaa vastaan. Joka lailla meitä hyökätään meidän mielen ajatuksissa, meitä hyökätään lähimmäisen toinen toistemme keskuudessa, ja monta kertaa saatana saa meidän ymmärtämään asiat väärinpäin, tai me luulemme, että niin kuin vihollinen käyttää monta kertaa meidän ajatusmieliä ja yrittää niin saada meidän sydämen niin kuin pettyneen näin jokapäiväisen ajatuksissa, mutta myöskin siinäkin tulee vastuksi, että meidän täytyisi olla pitkämielisiä toinen kohtaan ja anteeksi antavaisia. Kerran meidän täytyy ymmärtää, ei kaikki ole vielä hengellisesti kasvanut täyteen miehuuteen. Ja kuka tässä on kasvanut niin pitkälle vielä? Helppo se yrittää kehuta itseä, mutta kun loppujen lopuksi mitä enemmän tutkii, niin sitten sanotaan, aha, mulla on vielä paljon työtä, niin mun pitää antautua itsemme Jumalalle. Monet henkilöt haluaa antautua Jumalalle, mutta ne yrittää tehdä sen lihassa. Et mitä siinä tapahtuu, kun me omin voimin yritämme pistää meidän alamaiseksi pyhälle hengelle Jumalalle ja olla totellinen hänen sanalle. Mitä siinä tapahtuu? Siinä vaan tullut täystotus tietoa meitä, että me ei voi sitä elää, ellei Jumala anna armoa, ellei Jumala täytä meidän Pyhän Hengen rakkaudella, kuinka me voimme voittaa nämä taistelut ilman Pyhän Henkeä, se on mahdotonta. Minä uskon sen takia, meidän täytyy rakentaa meidän elämämme Pyhässä Hengessä Jumalan rakkauden voimahan. Toisin sanoen, tämä rakkaus ei tule yksistään omin voimin meidän päälle. Monta olota on lähetänyt Herra sen rakkaus. Mutta rakkaus tulee vain silloin, kun me antaudumme siihen. Ja me nöydymme Jumalan armoon siitä, mitä hän on antanut meille. Ja kiitos, että Jeesus on kuullut ristille ja kiitos on lunastanut kaikki meidän syntimme. Ja vapauttanut meidän hänen kuolemansa kautta, halleluja, että hän sitten Jumala nosti kuolleista, että samalla lailla Jumala voi nyt sytyttää ja herättää meidän kuolleista elämään ja uskoon, joka on Kristuksessa Jeesuksessa, joka asuu meidän sydämessä ja tulee eläväksi, halleluja. Että vaikka Kristus tulee sydämeen, meillä on aina ainoa taistelu, meillä on meidän lihassa, joka aina lyö hanttiin. Ei anna Pyhän Hengen täydessä ottaa hallinnan meidän elämästämme. Mutta meidän täytyy joka päivä löytyä ja rukoilla ja uudistua hengessä. Muuten se henkinen elämä nukahtaa ja liha tulee eläväksi. Jos sitten ihmisen lopettaa kokonaisesti rukouksensa, niin sitten tulee näitä lihallisia vaikeuksia seurakunnan keskuudessa ja vielä, että viidellään aivan turhan takia. Halleluja. Halleluja. Vaan pitäisi rukoilla toinen toistemme puolesta vielä. Halleluja. Ajattele, tänä päivänä tuli vielä, kun aukaisemme meidän koko sydämemme Jumalan rakkauteen. Ajattele, kun puhutaan rakkaudesta. Se rakkaus ei tule meidän kautta, vaan se tulee Pyhän Hengen voiman kautta. Jumalan rakkaus on Jumalan hengessä. Sen pitää muistaa, ei se ole ihmis.
rakkautta, se on jumalallista rakkautta, mikä tulee pyhässä hengessä Kristuksen Jeesuksen kautta. Kun me aukaisemme meidän sydämme koko Jumalan rakkauteen, niin meidän kaikki pitää löytyä elävän Jumalan hengen voimalle, joka meille on annettu Jumalan sanan lupauksista jo siitä asti, kun Jeesus meni takaisin taivaaseen, että se täyttää meidän pyhällä hengellä. Halleluja. Ja että me voimme antautua Kristuksen elämään niin, että hän voisi tulla eläväksi meissä. Me tiedämme, kun me nöyrymme ja pyydämme anteeksi ja Kristuksen veri pesee meidät ja puhdistaa ja sitten Jumala aukaisee armonsa meille, jossa se vuodattaa hänen pyhän hengen elämä, taivaallinen elämä, Kristus Jeesuksessa tulee eläväksi meissä. Noule, katsokaa niin kuin ensimmäinen Johanneksen kirja 4, luku ja 7 jae. Se rakkaani, Jumala puhuu meille ja se sanoo sinulle, sinä olet hänen rakas. Sano rakkaani. Ja sanotaan näin selvästi tässä Raamatun paikassa. Halleluja. 4.7. säässä, että rakkaani, rakastakaamme toinen toisiamme. Eikö? Rakastakaamme toinen toisiamme. Kun tässä puhutaan rakkaudesta, tässä ei ole yksistään kysymys, että me, joka olemme kokouksessa, että me rakastamme toinen toistamme. Mutta meidän myös pitää rakastaa Jumalan lapsia, jotka kokoontuvat eri seurakunnan kokouksissa. No, jos me rakastamme toinen toisemme, niin eikö se rakkaus yhdy meissä, että me tulemme yhtä mieltä Jumalan kanssa? Että ei me ole ainoa henkilö tässä maailmassa, joka rakastaa Jumalaa, eikä se ole meidän seurakunta, joka ainoastaan rakastaa Jumalaa, vaan se on kaikki Jumalan lapset, jotka antautuvat Jumalalle. Jumala kehoittaa meidän rakastamaan toinen toistamme, että me voimme pitää hänen käskyjen, joka tapahtuu pyhän hengen voimasta. Se sanotaan, että sillä rakkaus on Jumalasta. Ja jokainen, joka rakastaa, toisin sanoen, jos me tosissaan rakastamme, on Jumalasta syntynyt ja me kaikki tuntee Jumalan. Kuinka monta kertaa me aina yritämme rakentaa meidän rakkautta ihmisille, toisille ja veljille ja naapureille, mutta loppujen lopuksi se rakkaus täytyy tulla Jumalaa kohden ensiksi. Kuinka me voimme rakastaa toinen toistamme ilman Jumalaa ja ilman Pyhää Henkeä? Kuinka monta seurakuntaa pitää kokousta ja ne jättää Jumalan ulkopuolelle ovea? Ei ota Jumalaa sinne sisälle, ei yksistään rakennuksen sisään, mutta sydämeemme. Ja montako ihmistä ymmärtää, kun tosin me pelastumme meidän syntisestä elämästä Kristuksen armon kautta, niin se avaa sen rakkauden elämää, mikä on Jumalassa tullut meidän sydämeen, että me voimme sitten rakastaa toinen toistamme. Sillä se rakkaus on Jumalasta. Tämä on se armo. Armossa, kun Jumala pelastaa ilman tekoja, mutta uskon kautta, mutta me uskomme siihen rakkauteen, mikä tulee eläväksi. Sitten sanotaan täällä numero 8 jäässä, joka ei rakasta. Kuinka monta henkilöä, joka käy seurakunnan kokouksessa eikä rakasta toinen toistansa? Se, joka ei rakasta, se ei tunne Jumalaa. Ei tässä ole kysymys ihmisrakkaudesta, vaan Jumalan rakkaudesta. Sillä Jumala on rakkaus. Jos me rakastamme toinen toista, me tunnemme Jumalaa.
Ei se ole kaikista tärkein asia tänä päivänä, että me tunnemme elävän Jumalan rakkauden, joka tullut eläväksi meissä ja kasvaa siinä rakkaudessa. Halleluja. Silloin me tulemme tosiaan eläviä Kristuksen ruumiin osasia. Ja silloin me ei katso mihinkä uskonlahkoon sinä kuulut, vaan päinvastoin me tunnemme toisemme Pyhän Hengen rakkauden kautta. Ajattele, kuinka me voimme osoittaa maailmalle, että Jumala heitä rakastaa, eli me rakasta toinen toisiamme. Ja kuinka me voimme rakastaa heitä, että he saisivat tulla pelastuksen tuntoon ja tehdä parannus ja pyytää armoa Jumalalta. Jumala hänen rakkaudensa kautta pelastaa heidän kuolevaiset sielut, parantaa heidän sairauksista ja synnistä ja vapauttaa ja sitten sytyttää heidän sydämeen elävän Jumalan rakkaus. Halleluja. Siitä on hyvä näin puhua, että toinen asia toteuttaa se. Elää sinne. Ja paljonko meidän täytyy antautua, että rakkaus saisi hallita meidän mielemme ajatuksia. Lähimmäisen rakkaudessa rakastaa meidän naapurien kuin itsemme ja vielä siinäkin, että me voimme rakastaa niitä, jotka vihaavat meitä ja kirovat meitä. Kuinka helposti voi meidän sydän tulla kovaksi ja kuinka helposti saatana yrittää sammuttaa tämä rakkaus meissä, kun ihmiset loukkaa meitä ja haukkuu ja valehtelee, tekee kaikesta pahaa toinen toiselle. Ihmiset, jotka tällaisessa tee, ei ole Jumalan rakkaudessa. Vaikka ne kuinka sanoo, että he uskovat Jumalaa. Kerran jos me oikein uskomme, niin meidän täytyy päästä sisälle rakkauteen. Rakkaus täytyy tulla sisälle meissä. Halleluja. Eikö ole valtava ajatus? Sanotaan näin. 9. jakeessa, siinä ilmestyy meille Jumalan rakkaus. Se ilmestyy. Se on niin kuin Jumala, joka ilmestyttää sen rakkaus. Että Jumala sitten lähetti ainokaisen poikansa maailmaan. Kun Jumala lähettää ainokaisen poikan maailmaan, niin siitä ei ole kysymys siitä, että se lähettää sen lihallisen muodon pojan nimen Jeesus tähän maailmaan, vaan se on se Jumalan henki, joka oli sen sydämessä, hän lähettää maailmaan. Se on se elämä, mikä hänen sisässä on, mitä me tarvitsemme. Että hän pitää hänen kauttansa pelastaa meidän hänen uhrinsa kautta, että se rakkaus, mikä hänen sydämessä on, joka tuli Pyhän Hengen Jumalan voimasta sisälle, tulisi nyt meihin. Se on antanut tällaisen rakkauden, että me sitten saisimme elää, eläisimme hänen rakkaudessaan. Eikö? Ainoastaan silloin meistä tulo se elävä Kristuksen ruumis, jota Jumala nyt valmistaa näinä viimeisinä päivinä, että seurakunta on sitten valmis sitten ottaa vastaan, kun Jeesus tulo takaisin. Ja tässä on kysymys, ei suinkaan, että mitä niitä kysymyksiä meillä on tästä asiasta. On kysymys, oletko täynnä rakkautta, oletko täynnä armoa, saako Jumala voidella Pyhän Hengen voimalla, että sinä voi tuoda sieluja elävän kosketuksen elävän Jumalan henkeen, että he pelastuisivat heidän synnistä ja saisivat kokea hengellisen vapauden heidän elämässä, joka vapauttaa heidän. Ajattele, mikä valtava ajatus. Halleluja. Ja siinä on se rakkaus, mikä on Jumalassa. Ei siinä, että me rakastamme Jumalaa. Muista se, ei se ole, että me etsimme rakkautta, vaan Jumala etsi sinua. Vaan siinä, että hän rakasti meitä. Hän rakastaa sinua. Miksi se on niin vaikea meidän löytyä antaa sen rakkaus tuota meidän elämään, kun me tarvitsemme sitä joka päiväisessä elämässä. Että hän on lähettänyt hänen poikansa meidän syntien sovitukseksi. Ajattelee, kun Jumala pesee meidän synnit pois.
se voi aukaista hengen elämää meidän elämäämme ja sytyttää Jumalan rakkaus meissä. Oo, kiitos Herralle. Eikö niin? Halleluja. No se on selvä asia, kun näin ajattelemme rakkaudesta. Mutta monta kertaa, kun me ajattelemme tätä rakkausta, niin mikä tulee meidän esteeksi meidän elämään, on se, joka näkee roomalaiskirjassa. Monet todistaa sitten tätä Raamatun paikkaa, että tämä on se totuus, joka on totta, mutta mitä se oikein tarkoittaa. Kun täällä sanotaan näin, Roomalais 3:23, halleluja sanoo, sillä kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Kun ajattelen, että tämä on totuus, me kaikki olemme tehneet syntiä. Mutta ei Jumalan tahto ole jättää meidän synnin vallan alle, vaan vapauttaa meidän. Ja toisen olemme kaikki syntisiä ja olemme Jumalan kirkkautta vailla. Aivan siinä puheessa puhutaan niin, että me ei millään mahdottomasti voi ottaa osaa siihen rakkauteen, mitä Jeesus on lunastanut meidän synnistä, että se voi sytyttää sen rakkaus meidän elämään, että me saataisiin vapautua tästä synnin elämästä. Ei se ole mikään puolustusasia tämä. Tämä Raamatun paikka. Me tiedämme, kun katsomme Roomalais 3:21, mutta nyt Jumala on vanhurskaus, jota laki ja profeetat todistavat, on ilmoitettu ilman lakia. Mitä se tarkoittaa ilman lakia? Se tarkoittaa, että me omin voimin yritämme palvella Jumalaa, vain päinvastoin se vanhurskaus, mikä ilmaisee Jumalalta, joka todistaa ja ilmoittaa se vanhurskaus, joka tulee ei lain kautta, vaan armon kautta ja uskon kautta. Halleluja. Eikö se ole valtava ajatus? Se Jumalan vanhurskaus, joka uskon kautta Jeesuksen Kristuksen tulee kaikkiin ja kaikille, jotka uskovat, sillä ei ole yhtään erotusta. Se vanhurskaus on se Jumalan rakkaus, joka vanhurskahtaa meitä rakkaudessa. Ja 24. sanoo, ja saavan lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Ajatella, se on annettu meille jo lahjaksi, että me saamme tämän rakkauden ja elämän, joka tulee Jumalasta, joka Jumala on asettanut armoistuimeksi uskon kautta hänen verensä osoittaaksemme vanhurskauden, koska hän oli jättänyt rankaisematta ennen tehnyt synnin. Toisin sanoen, ei se rankaise meitä, mutta se tuhoaa ne synnin kerta kaikkiaan, kun hän kuoli ristillä. Ja vapauttaa meidät synnin voimasta, että meistä tulisi uusia luomuksia Herran Jumalan valtakunnassa. Sen jumallisella kärsivällisyydessä osoitaksen vanhurskauttaan nykyajassa siitä, että hän itse on vanhurskas. Jumala on ainoastaan vanhurskas, Jeesus on joka on vanhurskas, ja hän vanhurskauttaa sen, jolla on usko Jeesukseen. Mitä se vanhurskauttaa meidän tarkoittaa, että me vapautetaan synnin orjuudesta, ja se vapaus, se vanhurskauttaa meidän, että meidän pyytetään Jumalan rakkauden elämä, että me saamme elää siinä. Mutta nyt on kysymys. Ymmärrämmekö sitä, kun hän on vanhurskauttanut hänen kauttansa, uskon kautta? Uskonko, että hän voi nyt antaa sen rakkauden minulle ja sinulle? Ja jokaiselle uskovaiselle, jokainen lapsi tai aikuinen, tai ei ole itiästä kysymyskään. On kysymys, onko valmis ottaa se, mitä Jumala on luvannut meille? Eikö ole valtava ajatus? Halleluja. Eikö ihan ajatus, kun ajattelee, kuinka Jumala rakastaa meitä? Halleluja. Siellä sanotaan Juokse 4,
neljäs luku ja 12 jae. Jumala ei kukaan ole koskaan nähnyt. Ja sitä on nähty Jumala. Ja se on tosi. Jos me rakastamme toinen toisiamme, niin Jumala pysyy meissä. Ja hänen rakkautensa on tullut täydelliseksi meissä. Halleluja. Toisin sanoen, meidän kosketus onkin Jumalassa se kysymys, että Jumala saa ilmestyä sen rakkaudessa sinun elämään siinä, kun sinä uskot, että hän sinut vanhurskauttaa. Ei suinkaan me itse vanhurskauta itsemme, vaan Jumala sen tekee. Halleluja. Siitä me tiedämme 13 jäi, että tiedämme pysyvänsä hänessä. Tässä ei ole kysymys käynyt minä uskonlahdossa, että minä kuljen, vaan on kysymys, onko sulla kosketus elämään Jumalaa. Ei ole kysymys, mikä kirkkokuntaa sen on kasvatettu, on kysymys, onko sulla kosketus elämään Jumalaa ja Jeesukseen. Jos me saamme tämän totuuden meidän elämään, niin me nämä lahdot, jotka on erottanut toinen toisistaan, hyvitään kerta kaikkiaan pois, kunnes tämä rakkaus tulo niin eläväksi, että ei meidän ihmisrajat, jotka estää meidän rakastamaan toinen toista, nyt aukeaa, että tulo herätys ja sellainen voiman tempaus Jumalan hengeseltä, että ihmiset tulo uskoon kerran ja näkevät, että jotakin on tapahtunut Kristuksen ruumille, joka tulo eläväksi. Ja me kyllä me tiedämme, että siellä on niitäkin, jotka ei ikinä tule siihen. Ja sekin on kirjoitettu sanassa, mutta me emme katsele sitä. Me katselemme sitä, että kuinka me pääsemme Jumalan rakkauden sisään. Ja jos emme ole siellä, nyt on aika päästä sinne. Halleluja. Jos on ollut ilman Jumalan rakkautta, on aika löytää sen rakkaus, mikä on hänessä. Sanotaan, että tiedä, hän on pysyvä hänessä ja hän pysyvä meissä, sillä hän on antanut meille henkensä. Ei yksistään, että se on kuollut sen henkensä puolesta meidän, vaan se antaa hänen elämän hengen, joka on rakkaus. Halleluja. Glory, halleluja. Valtava ajatus. Mennään tästä toiseen Raamatun paikkaan. Sanotaan, että joku sanoo, minä rakastan Jumalaa, mutta vihaa veljensä, niin hän on valehtelija. Sillä joka ei rakasta veljensä, jonka hän on nähnyt, ei voi rakastaa Jumalaa. Toisin sanoen, jos meillä on vastuusta toinen toistamme vastaan, ja meillä on vihaa ja katkeruutta, ja me olemme epäilemme toinen toista, niin siinä on selvästi tullut ilmi, että me ollaan liian lihallisia ihmisiä, jotka yritämme palvella Jumalaa. Mutta sekin voi muuttaa. Ei se ole loppu siinä, eikä me Jumala tuomitse siitä, että jos me olemme tietämättömiä. Vain päinvastoin, että kun me tulemme tietää totuuden, että sulla on jotakin kaunaa lähimmästä vastaan, niin tee parannus. Pyydä anteeksi. On, mutta ne on luterien kirkossa. No sun pitää tehdä parannus siitäkin, kerran ne on taas Jumalan lapsia. Halleluja. Ehkä ne ei ole samalla tasolla sinä, mutta et sinäkään ole sillä tasolla, kerran sinulla on vihaa niitä vastaan. Meidän täytyy pyhittää meidän sydämen puhtaaksi, eikä suinkaan katso mihinkä joukko me yhdymme, vaan olemmeko yhtyneet elävän Kristuksen joukkoon. Halleluja. Niin sanotaan, jonka hän on nähnyt, se ei voi rakastaa Jumalaa, joka hän ei ole nähnyt. Et se on nähnyt Jumalaa, kuten jos olet uskoa Jumalaa, jos et rakasta toinen toistanne. Ja tämän käsky meillä on hänellä, että joka rakastaa Jumalaa, se rakastakoon myös veljensä. Me emme voi sanoa, kuka minun veli on ja mikä ei ole minun veli, mutta jos sinä rakastat toinen toista, niin se on selvä asia, että ne kaikki on sinun veliä.
Ja silloin he tulevat siihen rakkauden yhteyteen, kerran sinä, sinä itse alkaa se rakkaus sinussa. En me sanota, joo, jos ne rakastaa minua, niin minä rakastan heitä. Ei näin Raamattu sano, sinun pitää ensin rakastaa heitä, niin he tulevat siihen rakkauteen, kerran sinä olet antanut Jumalan rakkaus tulla heihin. Ja silloin meillä tulee yhtämielisyyttä. Ja tällainen herätys on tässä viimeisenä päivänä tapahtuma, että Jumala yhdyttää meidän tulla yhtä yhdessä rakkaudessa ja Jumalan uskossa, niin kuin Jeesus oli yhtä isänsä kanssa ja isä oli yhtä Jumalan ja hänen poikansa kanssa, niin me myöskin tulemme yhtä isän ja pojan kanssa. Ja silloin Jumalan pyhä hengen voitelus sytyttää meidän palama ja me saamme vallan ja voiman tuota kaikki perkeleen tyhjäksi tekevät asiat ja vapauttaa suomalaiset ja kaiken kieliset ympäri maailmaa, joten Jumala vuorottaa hänen pyhä hengen voiman meidän sydämiin, sillä me voimme ottaa sen vastaan, kenen me annamme Jumalan pestä pois meidän syntimme, että me saadaan uudistaa meidän mielen ajatuksen Jumalan rakkauteen. Halleluja. Eikö ole valtava asia? Halleluja. Halleluja. Katsotaan Johanneksen ensimmäinen 4.7. jae sanon. Näin on rakkaus tullut täydelliseksi meissä. Ajattele. Se sanoo, tämä rakkaus tullut täydelliseksi. Me aina puhutaan, meiltä puuttuu sitä rakkautta. Ja me olemme niin vajavaisia, kurjia ihmisiä. Tosi on meillä lihalliset, kurjat ihmiset olemme. Ja me olemme ottaneet vastaan Jumalaa, mutta joka kerta, kun me sellaista tunnustamme, niin me emme anna Jumalan rakkaus tulla täydelliseksi meissä. Että meillä olisi turva. Minä tulee meidän turva tänä päivänä siinä, että Jumalan rakkaus hallitsee ja hallitsee sinun sydämessäsi. Ja sanot, että meillä tulisi turva tuomion päivänä. Sillä sellainen kuin hän on, sellainen kuin Jeesus on, sellainen kuin Jumalan henki on, sellaisia mekin olemme tässä maailmassa. Ei ole kysymys, koska me taivaaseen pääsen, on kysymys, että onko Jeesus tullut eläväksi sinussa. Halleluja. Se, että rakkaus tullut täydelliseksi, eikö? Onko meillä sellainen jano, että Jumalan rakkaus tulisi täydelliseksi meissä? Olemmeko valmis nöyrtymään ja tutkimaan sydämen ajatuksia ja poistaa tämän lihan mielen ajatukset ja tehdä parannus, että me voisimme antaa tosin elämän rakkautta, joka vapauttaa meidät, että me voimme tulla yhtä Jumalan kanssa. 18. jae sanotaan näin. Halleluja. Tämä on mielenkiintoinen ajatus. Ja kiitos Herra tästä päivästä. Se sanoo näin. 8. jae. Pelkoa ei rakkaudessa ole, vaan täydellinen rakkaus tarkoittaa pelon. Pelko on se, että me pelkäämme tulla yhteen. Me pelkäämme rakastaa toinen toisiamme. Pelko on se, joka aiheuttaa, joka estää meidän uskovan Jumalaa. Pelko antaa meille vajavaisuusajatuksia mielen olosuhteista, kun me menemme taistelujen läpi. Me pelkäämme, että niin kuin vihollinen nielaa se meidän elämää. Mutta kun sä pääset vapauteen pelon hengestä, niin teillä tulo sellainen yhteys vapaus, niin et sinä pelkää sinun uskon veliä ja siskoja, olko sitten minne he olevat, minkä eri seurakunnissa, vaan sinä tiedät, että he ovat Jumalan lapsia, kerran se rakkaus on jo heissä. Se on pelko, joka estää meidän yhtymään yhdessä ja luottamaan Jumalaa, että me
Mutta me ei anna sen rakkaus tulla täydellisesti, kun me pysäytetään sen rakkauden toiminta meidän omassa elämässä. Me ajattelemme, me vaan suojaamme, ettei meille mitään pahaa tule, ettei kukaan tiedä, vaan ne on toiset henkilö on täynnä perkeleen voimia, ja ne tulee eksyttää meitä, vai ollenkaan ymmärrätte sen, Jumalan rakkaus on jo voittanut sen saatanan voiman, tehnyt sen tyhjäksi, ja jos heillä on perkeleitä, ajetaan ne ulos teistä, halleluja, ja rakkaudella se tulo kaikki puhdistettua, halleluja. Siin pelko ei ole rakkaudessa, vaan täydellinen rakkaus tarkoittaa pelon, sillä pelossa on rangaistusta, epävajavaisuutta ja epäilystä ja ei me usko. Joka pelkää, se ei ole vielä täydellisessä rakkaudessa. No jos se on pelon henki, joka hallitsee sinun mielen ajatusta, estää sinun todistaa toisille ihmisille, että sinä pelkää, että ehkä ne voi, ei tykkää siitä, ja hyvä uutisia, ja me pelkäämme sitä, jos ne rupeaa meitä haukkumaan ja ahdistamaan, mutta me ei mitään vaan ottaa kiitos, halleluja, että me olemme armollisia joutumaan tällaiseen koettelukseen. Kun me olemme koettelukseen käymme, emme pelkää, että Jumala on lähettänyt pois, ja me olemme tässä olosuhteessa, Jumala on hyljännyt meidän, Jumala ei ikinä hänen rakkaudessaan hylkää ketään. Meidän täytyy muistaa, että hän on meidän Me vaan mennään polville rukoilla, että he
vaikka joku lähimmäinen tekee sulle niin pahaa, että ettei, ei se saisi sinun mielestäsi, että ei se sellainen henkilö saisi pelastua. Voi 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 voi, kuinka surkea ajatus. Jumala rakasti kaikista syntisestä ihmisestä, se rakasti Barabbas, vaikka se oli murha mies ja ne päästi hänen vapauteen. Hän kuoli hänen synnin puolesta. Hän myös kuoli myös niiden fariseuksien puolesta, jotka haukkuvat ja sanoivat, että olet Jumalan poika, tuu sitä ristillä alas. Se sanoi, Herra, anna anteeksi, kun he tiedät, mitä he tekevät. Ajattele, vaikka ne naulitti hänen ristille ja tuomitsi kuolemaan, niin Jeesuksen rakkaus yhä rakasti heitä ja hän rukoili heidän puolesta, että he pelastuisivat. Ja helluntaipäivän jälkeen, kun pyhä henki vuorotettiin, opetuslapset toi ensimmäisen herätyksen sana. Ne tuli tuskan tuntoon tieteen, että ne olivat kerta kaikkiaan ristiinnaulinen heidän vapahtajan ja pelastajan, niin ne kysyivät, että mitä meidän täytyy tehdä? Se tehdä parannus. Ja mikä kaste Jeesuksen nimessä, niin se saatte kaikki sinun syntisi jälkeen. Ja tämä lahja on annettu teille ja kaikille teille lapsille. Kaikille 3000 ihmistä tuli uskoon, kun ne tiesi, että oli hyljännyt heidän vapahtajan. Mikä armus oli? Voisiko me armahtaa ihmisiä, jotka on hyljännyt meidät? Jeesus teki sen. Voisiko me armahtaa niitä, jotka oli valmis hirttämään ja tappaa meidän sielumme? Jeesus teki sen ja pelasti ja uhrasi itse, että hän voi jää pelastaa. Ja se on se sama rakkaus on koko maailmalle. Mitä Jumala nyt tahtoo pistää meidän sydämeen, että älkää salliko mitään sammuttaa sen rakkaus, mikä on Kristuksessa sinun elämässä, vaan antautukaa, uudistukaa ja muuttukaa siinä, kun te löydätte siihen rakkauteen. Anna Kristuksen veri täydellisesti pestä puhtaaksi ja anna se pyhäkin täyttää ja sen sana tulla eläväksi sinussa, että sitten sinun valta ja voima vapauttaa lähimmäisiä ja seurakuntia ja julistaa Kristuksen evankeliumin pelastuksen tälle maailman ennen Jeesuksen takaisin tulla. Tämä on se A ja O. Meillä on seurakunnat annettu sitä varten, että me saamme kasvaa tämän tulla täyteen niehuuteen Kristuksen tuntemisessa ja hänen rakkauden elämässä. Halleluja, kiitos Jumala on valmistamassa tietä. Ja se näyttää nyt siinä, että me olemme tulossa siihen paikalle, että Herra järjestää minunkin asioita, että me voin lähteä Suomeen. Ja kun Jumala lähettää mun Suomeen, minä menen Kristuksen ruumille julistamaan sanaa. Minä menen julistamaan Jumalan armoa ja rakkautta, että he saavat kosketuksen häneen, eikä suinkaan nimeä. Kuinka moni saarnamies yrittää rakentaa isoa nimeä itsellensä, eikä ollenkaan rakenna sitä tuntemusta Kristukseen, Jeesukseen, joka on ainoa, joka pelastaa ja parantaa, armahtaa ja antaa anteeksi ja vapauttaa. Halleluja. Sillä Suomella Jumala on täys valmistus Suomen kansalle, että siellä Jumala herättää hänen seurakuntansa, hänen sanan julistajansa, hänen lapsensa vapautumaan täyteen vapauteen Jumalan rakkaudessa, jos me olemme valmis töytymään ja sanotaan, tässä minä olen Herra, minä olen valmis luopumaan kaikista minun vajavaisuudestani ja teen parannuksen, että sinä saat ottaa täyshallinnan minun elämässäni. Halleluja. Yksi henkilö kysyi, meneekö se sitten Suomeen, että sulla on niitä sukulaisia siellä? Kyllä niitä paljon onkin siellä, mutta mä sen takia menen. Ja minä menen huvin omalle. Halleluja, minä menen Herran tarkoituksessa ja samalla saan mun sukulaiset myöskin uskoon. Se on lähimmäisrakkaus kysymys. Ja se on rakkaus, joka Jumala antaa. Ja se rakkaus, kuulkaa ystävä,
on sinun sydämessäsi. Mutta hän kysyy sinulta, antako minun rakkaus ottaa täysotteen sinun lihallisesta ihmisestä, että se rakkaus menee ylitse, miten meidän mielen ajatukset ovat, siihen syvyyteen ja sen hyvyyteen me voimme olla anteeksi antavaisia, pitkämielisiä ja rauhallisia, uskollisia ja kiitollisia kaikkien lähimmäisen puolesta, että me kaikki saamme ottaa osaa siihen elämän rakkauteen, mikä on Kristuksessa. Eikö ole valtava ajatus? Halleluja. Ja tämä on totuus. Halleluja. Me ei päässyt vähän laulamaan vielä laulun tähän. Halleluja. Kiitos hän. Kun me antaudumme tänä päivänä Jumalan hengelle. Ja me vaan nöyrtyä, että Herra auta minua sinun armollasi. Sinä olet jo minun sydämessäni. Ja jos hän ei ole sinun sydämessä, niin pyydä, että Jeesus tulee sydämeen ja antaa anteeksi ja pelastaa. Jos me annamme tämän Jumalan rakkaus tulla eläväksi, niin jos sinulla on vaikeuksia rakastaa lähimmäistä niin kuin itsesi ja rakastaa toinen toistamme, niin nöyrtykäämme nyt. Ja kun me nöyrymme, niin sitten me alkamme laulamaan tällä lailla. Ei ole ja vapauta kaikista ahdistuksista ja vastoinkäymisistä. Anna meille viisautta ja ymmärrystä rakkautta lähimmäisellä puolesta. Lavea tietä, mä kuin ahdilla, hän minut kuljaa. Thank you.
kiitä Herra tänään. Hän on jo lunastanut sinut. Hän on jo armahtanut. Hän on jo kuullut sinun rukouksesi tänä päivänä. Ja hän vastaa ja hän antaa sinun vaivan nousta yli olosuhteiden. Ja antaa voiman, että sinä pääset täyteen vapauksen ja me saamme sitten kiittää meidän vapahtajamme hänen armostaan. Silloin me pääsemme tähän rakkauteen, jos ei ole mitään pelkoa. Että me voimme sitten laulaa. Hyvillä pelkää, hän voi ottaa, hän aina auttaa, kun vaara kohtaa. Sen teki Jeesus, hän sen sen voi. Siistä teki katsota tätä hengellistä sanomaa. Muista se, sinä kuulut hänelle. Ei kukaan voi ottaa sinua Jumalan kädestä pois. Ja kiitos, me saamme kasvaa hänen rakkaudessa. Ja me nostamme toinen toisemme kädet ylöspäin. Ja rukoilemme toisemme puolesta, että Jumalan rakkaus tulisi täydelliseksi jokaiselle uskovaiselle ja uskon velille ja siskolle. Ja että seurakunnat pääsisivät täyteen vapauteen Kristuksen tuntemuksessa ja yhtyvät hengessä Kristuksen Jeesuksen kanssa. Ja kun me yhdymme siihen rakkauteen, ja me tulemme yhtä mieltä siinä ajatuksessa. Silloin maailmankin sanotaan, että tosiaan Jeesus on lähetetty maailmaan pelastamaan meitä. Ja me tunnemme toinen toisemme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja me olemme yhtä hänen kanssa Jeesuksen nimessä. Aamen. Halleluja. Herra, siunaa jokaista uunilahjan antajaa tänä päivänä. Ja me siunamme myös, meillä on kahvijuhla tämän kokouksen jälkeen, että saamme yhtyä yhteen ja toinen todistaa toinen toisillemme ja kiittää Herraa ja kertoa niitä ajatuksia, mitä Herra on
pistänyt sinun sydämelle. Ja kiitos, sinä olet minun veli ja siskot, jotka kuuntelevat myös Suomessakin ja mihin ikinä ne kuulet, onko sitten vaikka Intiassa tai Australiassa tai Amerikan puolella tai mihin ikinä suomalaisia on. Herra, siunatko teitä tänä päivänä. Aamen.